Morjesta ja tervetuloa uuden jakson pariin. Tätä jaksoa on halunnut tehdä todella pitkä aikaa ja vihdoin ja viimein pääsin tuossa tammikuussa toteuttamaan sen. Ja hei, jos haluat tukea tämän kanavan toimintaa, pistä kanava tilaukseen ja tykkää videosta, jaa video, se on täysin ilmasta. Mutta jos haluat jotain rahallista tukea antaa, niin kaikki rahat menee verkkokauppa. Sieltä pystyy tilaamaan tuotteita, esimerkiksi näitä pipoja. Tää on lippis. No okei, lippiksi ja myös pipoja. Kaiken näköistä muuta. Mutta joo, Mennäänpä jakson pariin. Tervetuloa. Kaikki rahat menee haastatteluun. Kiitos, kiitos. Ja kiitos, että sai tulla tänne, että päästään tekemään. Vihdoin tämä jaksoja. Tätähän nyt on yritetty vissiin tehdä jo ihan tovi, mutta... Mitä tästä on puolisen vuotta varmaan, kun ollaan Mutta se asut niin kaukana. Ei, kun kaikki muut asuu <laughs> Niin, kyllä. On se kyllä näinkin, kun tänne tuli, mutta mukava nyt vihdoinkin. Ja tota, äh, nyt 5. päivä tammikuuta 2022 Miten sulla on mennyt tänään? Tänään on mennyt kyllä aivan hyvin. Että vähän lyhyillä yöunilla ollaan liikenteessä, mutta muuten on kyllä kaikki ollut oikein mallikkaasti. On syöty hyviä, ja on juotu hyvin. Vuosi on vaihtunut kivasti. Vuosi on vaihtunut kivasti. Meni kyllä niin pölisemmällä jouluja, uevoja ja aika, että ei huomannut, että jotain on tapahtunut. Joo, no silloinhan se on mennyt nauttiessa sitten. Me se on mennyt nauttiessa. Ei ole tarvinnut niinku pakotettuna viettää niitä pyhiä. Hei, todellakaan. Ei todellakaan. <laughs> Hei, sinut tunnetaan... Tota, öö, autoskeneessä Suomessa varsin, sanotaanko, värikkänä persoonana, tai ainakin mm. ihmisillä on sellainen mielikuva. Otko siellä sitä mieltä, että sä oot ehkä antanut tarkoituksenmukaisesti tietynlaisen mielikuvan? No, en välttämättä tarkoituksenmukaisesti, että ehkä voisin rehellisesti sanoa, että on kohtuu värikäs persoona. mulla on paljon niin kuin, kärkkäitä mielipiteitä, ja mulla voi olla vähän semmoinen erikoinen makuasioiden suhteen, ja, että sitten kun katsoo vaikka noita mun autoja, niin ne on aika laajalla skaalalla, mutta on kuitenkin koko ajan semmoinen oma näkemys, että näin tehdään. Ja sieltä on aina tehnyt niin kuin ilmeisesti silleen, että teet just sellaisen, kuin sä itse haluat, etkä silleen, että toi on hieno, mä tollasen. Joo, siis mä, on, mä tykkään katsoa ensin niin kuin pohjan periaatteessa, että mä tarvitsen ensin itselleen niin paperi, mihin mä rupean piirtää. Että ensin täytyy olla joku pohja sille, että no tälle tyylisuunnalle mä lähden tekemään sitä ja Katselen vähän, että skenee ympäriltä, että no näin nämä on toteutettu ja otan ja teen vaan sen oman kokonaisuuden siitä. No varmaan tämän näkyvin projekti nyt tähän mennessä, mikä sulla on tämä 180SX 200SX. 200SX. No niin, mulla menee aina nämä sekaisin, en ole selvästikään Nissanin miehiä, mm -hmm. mutta tota, mistä se on lähtenyt? Sulla on ollut se aika pitkä eikö vaan? Joo, sehän on ollut, mä olin täyttämässä 16 silloin, kun se auto haettiin. Okei, Elikkä, se on niinku ihan aloitettu aikaisin. Se on aloitettu aikaisin, että mitä se nyt on ollut seitsemän vuotta mulla. Eli ihan silloin, kun mopon sai, niin kohta oli jo autokin tappissa. Joo. Sulla on ollut heti selvästi semmoinen, niin, niin, on ymmärtänyt näin, että se ei ollut varsinaisesti se, mitä se niinku hait silloin. Ei, ei, ollut, että vähän tuohon suurryhmään oli ensin tarkoitus päästä. Eli mulla oli niinku haaveena, että mä haluan ft korisen RX-7 ja sillekin oli jo siihen aikaan niinkin nuorena junnuna, niin oli selvä suunnitelma, että näin mä sen auton haluaisin toteuttaa itselleni. Mutta sitten yksi ilta, niin isäukko huutaa, että tuuppa kato mitä olisi tuossa Kajaanissa lähellä myynnissä, että olisi 200 NSX-projekti, niin sehän se sitten käytiin siitä hakemassa pois ja sillä tiellä ollaan edelleen. Masta on hankkimatta, mutta nyt on kaksi no, Okei, okay, eli isä on syyllinen siihen, että sä oot siirtynyt Nissanin porukkaan. No, joo, jollain ehkä, tavalla. no jollain tavalla. Ehkä se koitti kuitenkin vähän sinne Toyota-porukkaan potkia, mutta jotenkin se on lähtenyt vähän hinnossa tuolle linjalle. No selvästikin isän autoharrastus on ollut ennen sinua. Miten paljon sillä on ollut yleensä merkitystä siihen, että sä oot kiinnostunut autoista? Kaikki. Siitä se on lähtenyt. Että niin pitkälle kuin mulla muisti kantaa niin isällä on ollut niin kuin Supria. Että silloin ihan palosammuttimen kokosena kun oli kolmoskorista Supraa ja kuinka vanha. on ollut yhdeksän, kun Markki Nelonen tuli, tämä musta. Ja sitä kun ollaan sitten yhdessä enemmän tai vähemmän rakenneltu vuosien varrella ja näin, niin kyllähän se sieltä tulee koko innostusharrastuksen, että koko ikäni on niin ympärillä pyörinyt. Joo, toi on ihan selkeä kuvio ja nytkin kun katsoo, tuota, mitä kaikkea teiltä sieltä tallista löytyy, niin tuota ei se ole vissiin ainakaan päässyt laantumaan se into. Se ei, ei todellakaan. Että musta vähän näyttää, että se vaan yltyy vuosi vuodelta. Molemmilla. Molemmilla. <hushat> niin. <härä> Joo, se on kyllä ihan selkeästi huomattavissa, mutta mukavaa nähdä, että se, ja sitten minun mielestä se on aika harvinaista loppupeleissä Suomi-autoskeneessä, että se kiinnostuksen kohde on aika liki samanlainen, koska niitä on varmasti paljon kessä meidän ikäluokassa, kenellä isä on kiinnostunut vaikka jenkkiautoista. Mutta te, onko teillä, onko isä ollut kiinnostunut jenkeistä koskaan? Siis on, siis mehän molemmat, niin me tykätään niin kuin kaiken tyyppisistä autoista. Tämä oli saksalaista tai japsia, jenkkiä, niin kaikki ne kiinnostaa. Että onhan meillä E30 avo löytyy, isällä on ollut puikin Elektra 225 kustomi, niin mutta silti se aina vähän kaatuu tuonne japsipuolelle jostain syystä. Okei, okay, eli ei ole semmoista niin tietynlaista niin japsifanaatiikkoa, vaikka onkin, mutta se, että on niin kuin ok tehdä muutakin. On, on todellakin, että ei, ei, meillä ole silleen, että se on vaan tämä yksi ja ainoa, että kyllä niin kuin kaikki, missä on polttomoottori käyttänyt ja ratista kääntyy renkaa, niin ne kyllä varmasti kiinnostaa. Joo. No, puhutaan siitä Nissanin projektista vähän lisää myöhemmin, mutta tota, halusin ehkä eikä alus viedä tämä homma siihen, kun puhuin heti sitä, että olet niin somesta tunnettu persona ja tietynlaisesta tyylistä, niin mikä sot on niinku alun perin sitten saanut sinne somelle ja onko sulla joku käsitys siitä, että mistä se on tullut se seuraajakunta määrä ja kaikki tämmöinen? Niinku? no ei varsinaisesti ole suoraa käsitystä, että sehän kaikki alkoi siitä, kun mulla vaan kaverit seurasi. Mutta kun sitten kun kaverit oli vähän pitkin Suomeen ja kaikille ei erikseen, niin sitten vaan niin otti ja postasi Facebookiin tai sitten siihen aikaan japtoissi foorumille tai Instagramiin jonnekin, niin yhtäkkiä huomaset että oho, näitä on tuhat ja nyt niitä on 2000, 3000, 4000, että ne on vaan niin pikkuhiljaa sieltä kertynyt ne, ketä kiinnostaa. Joo. Ja sitten kun rupesi enemmän kirjoittaa niin ulkomaan puolelle Silviaa ja Facebookissa ja tuolla, kun projekti niin kääntyi sille puolelle, että Suomesta ei löytynytkään enää niin hirveästi infoa, niin sitten rupesi sitä ulkomaan seuraajakuntaa tulemaan enemmän sieltä, että kun rupesi kirjoittaa Lontooksi, niin sitten tulee niitä, ketkä ymmärtää Lontoota. Okei. Okay. Eli <coughs> internetti on varmaan niin mahdollistana muutenkin tätä projektia, koska sä oot etsinyt selvästi sitä tieto, tietotaitoa ja ideoita ja kaikkea niin sieltä. Kyllä mä niin sanoisin, että jos nettiä ei olisi, niin kaikki olisi aika erillä lailla. Eli kaikki niin kun, se pohjaideahan niin kaikki on internetistä. Että niin kun miettii, että tuplaturpa turpo setuppi niin kun olet nähnyt, että mm. Top Secretillä on ollut suprassa Twin ja HKS on tehnyt niitä. ja Sieltä kun ruvetaan katsoa sitä 2000-luvun aluvirityskulttuuria, niin se on ollut aika yleistä, että siellä on kaksahinta. Niin, muuten se olisi varmaan ollut se perinteinen ohjeistus, että HX35 ja ei Kyllä. kun vetoja, mutta sitten kun olet tutkinut ja nähnyt, että ei jos tämä on siistiä, niin sieltä se on lähtenyt, että sekin on sieltä internetistä peräisin. Ja onko se kuitenkin sitten ollut nimenomaan se pointti vielä, että halutaan tehdä vielä vähän sellaista, mitä muilla ei ehkä olisi? Joo, siis osittain kyllä, osittain kyllä, mutta mitään en yritä tehdä eri lailla, jos ei, en tunti sitä tarpeeksi toimivaksi. Eli esimerkiksi tuo finturposetti, niin eihän se ole yhtä hyvää, mitä yksi pieni aine. Mutta se mun käyttötarkoituksia ja ajoihin niin välttää enemmän kuin tarpeeksi hyvin. Niin siinä on se erikoisuus, mutta siinä on kuitenkin myös se toimivuus sitten. Joo, että ei ole väkisin yritetty tehdä sellaista, jota, että tämä on nyt tehtävä näin, koska kellään muulla ei ole. Mutta ei, se, että sen ei, voi taas. tehdä niin, jos sen kokee niin kuin jollain lailla järkeväksi vaihtoehdossa. Kyllä, kyllä. eli niin sanotaan, että yritetään vaan mennä siitä, mistä aita on korkein. Että Joo. vähän, vähän, että ei mennä helpolla, vaan yritetään tehdä vähän erikoisempi, mutta kuitenkin toimiva, vaikka se ei ole se helppo vaihtoehto. Oletko se joutunut joskus pakittaa jonkun suunnitelman niin pohjalta? No en varsinaisesti pakittamaan. Ennemminkin se suunnitelma on aina vaan mennyt isommaksi ja isommaksi. Että niin kuin Säksäkin kanssa, niin oli alun perin tarkoitus laitetaan se korisarja ja se jää. Ja sitten tuli Rokettunnu ja sitten tuli Jitseta ja kaikki alustan osat ja muut vastaavat, että on pakitettu miedommista suunnitelmista pois, mutta aina menty Joo. vaan sitten niinku kahta kauheammin sitä pölienpää suunnitelmaa kohti. No sen verran yhteneväinen näihin kaikki muihinkin haastateltaviin nähdään, että kaikki, ketä me on haastatellut, niin ei ole kyllä mennyt siihen pienempään suunnitelmaan, Joo, on ei, aina, ei. aina ei. Niin hyvinkin tuttavallinen suunta se kyllä. Että... Kyllä, mitä enemmän lähtee käsistä, niistä parempi. Joo, tuo on kyllä hieno ajatusmaailma ja arvostan kyllä itse suuresti. Miten toi niin kuin yleensä toi some, niin ootko se kokenut, että se on jotenkin muuttanut tai vaikuttanut niin sinun ihmisenä, koska se on kuitenkin poikkeuksellisen koht, niin kuin iso määrä Suomessa vaikka seuraajia, ja se, että miten ihmiset on arvostellut jopa sinun tekemisiä, niin ootko se kokenut, että se on jotenkin muuttanut silloin? No kyllä mä sanoisin, että se on jollain tapaa muuttanut. En ehkä niin kuin täysin sitä itselleni halua myöntää, mutta ehkä siitä on tullut semmoinen, että ihan kaikkea en laita varsinkaan autojutuista, mitä on ollut suunnitelmia ja muuta vastaavaa, mutta sitten on taas, kun se ei oikeastaan mulla se some niin paljon kiinnosta, mä postaan sinne just sitä, mitä mulla itsellä haluttaa. Mm. Tai oli se sitten henkilökohtaisesta elämästä tai sitten autoista, niin mä pistän sinne, mitä mulla haluttaa. Mutta sittenhän siinä tullaan siihen, että ei enää oikeastaan kiinnosta silleen postata niin paljon autojuttuja kuin ennen, kun projektin suuruus ja tavoitteet on sellaisia, että sitä kyseenalaistetaan niin paljon, että sitten kun alkaa ruveta tulemaan Instagramissa niin kuin suoraan viestiä, että että sä oot tyhmää. Okay. Niin, niin ei sitä niin kuin vaan, ei jaksa. Helpompi on olla vaan postaamatta ja tehdä sitten enemmän sillä tallilla itse. Niin ja sitten niin kuin vaikka tämän SXankin suhteen, niin, niin kuin tulos voi sitten niin kuin näyttää sen sitten loppupeleissä. Mm, että... Kyllä, kyllä. Että niin kuin, kyllä mä on sen henkinen ihminen, että pitkäjänteisyyttä löytyy ja on kärsivällisyyttä. Ja mulla ei ole kiire mihinkään, niin kyllä mä tavoitteeni saavutan. sitten kun se saavutetaan, niin se kyllä myös näytetään isosti, että tässä se nyt on. Uskoitte tai ette, niin tässä se nyt on. Joo, ja sehän ei sen parempaa olekaan niin näyttää sitä. Että mm, kyllä. Oot se itse tota huomannut, mulla on ainakin sellainen mielikuva, että joillaan on ehkä nuoremmilla rakentajilla semmoinen, että kaikki tänne nyt heti ja nyt sä kerroit itse, että sulla ei ole kiire minnekään se niin ajan kanssa. Oot se itse huomannut tämmöistä? Joo, mä oon niinku huomannut sen, että yritetään vähän niinku kiirehtiä ja yritetään ehtiä vähän niinku semmoisia oikoreittejä helppoa onneen niin se auton kanssa. Mutta kun ei semmoista vaan ole, että yksinkertaisesti, että kun pakkeli kuivuu kaikilla yhtä hittaasti. Niin se on vaan, se ottaa aikaa, se ottaa aikaa. Eihän se jos lottovoittaja olisi, niin sittenhän se olisi kaikki paljon helpompaa. Niin mutta huomattavasti kun, paljon nopeutuu niin kun mm, homman tekeminen. Kyllä. kyllä, kyllä, mutta sitten kun olet kuitenkin tuloilla, niin ei sitä ole ihan tosta noin vaan syytää kaikkea sinne, että pystyisi tilaa vaikka vuodessa kaikki osat, niin ei onnistu. Ja tämäkin on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että on kuullut ainakin näin, että sinunkin on niin kuin siitä... Kyseä alastettu kovasti, että miten on varaa tehdä kaikkea tätä ja tätä, mutta kun se pointti nimenomaan, että kun sitä ei ole tehty viikossa tai kuukaudessa. Niin kuin miettii, että Saksakin kun tuli mulle, niin silleen, että se oli dynossa säädetty, niin se aikaväli on viime ja kuuden väliin. Kyllä siinä on tehty, tehty niin kuin pitkällä aikajanalla se auto. Niin. Ei sen kanssa on kiirehditty. On ollut semmoisia ajanjaksoja, että en puoleen vuoteen käynyt talilla kuin muutama hullun pultin vääntämässä, kun ei ole kiinnostanut. Mutta kun ei se sieltä mihinkään häviä hmm. ja ei se, se ei vaan katsoa mihinkään, niin ei ole mitään hätää sen kanssa. Ja tämä on niin minun mielestä myös yksi esimerkki siitä, että tämä niin kuin näitä projekteja niin kuin esimerkiksi internettiin varten, vaan ei, että se et no, selvästi no. itse, koska sanoit, että se et mene sinne, jos sinun ei huvita, mutta nehän tehdään niin kuin silloin omasta mielihalusta ne vehkeet. Ja... Joo, kyllä, kyllä. Siis ei, mä en niin kuin, pakota itteni menemään tallille tai sosiaaliseen mediaan esiintymään. Eihän mä niin kuin, ole kerhonkaan YouTube-kanavalle tehnyt pitkään aikaa videoa, kun ei ole oikeastaan ollut motivaatio tehdä. On ollut kaikkea muutakin, niin ei mulla ole pakko olla esillä tai muuta vasta. Jos mä haluan olla esillä, niin sitten mä oon esillä. Mm -hmm. Ja sitten kun kysyit vielä tuosta rahahommasta tai siitä puhuttiin, niin voin niin sanoa suoraan, että kyllähän mulla isäukko auttaa paljon harrastuksessa. Mulla ei sitä hävetä sanoa pätkän vertaa. mun mielestä se on vaan hienoa se, että jos vanhemmat pystyy, niin autetaan jälkikasvua harrastuksessa. Jos mulla itsellä on joskus sellainen tilanne, että on jälkikasvu, niin samalla tavalla kuin oma isäukko, niin haluan kyllä olla sitten omalle muksulle niin tukena siinä, jos vaan siihen on mahdollisuus. Joo, tätä on, niin on varmasti siis kaikissa perheissä, mutta eri tavalla. Sehän mm. voi olla lätkäharrastus tai futis tai mm. golfi tai ihan mitä vaan, mutta se, että tässä se, en tiedä konkretisoituuko se ehkä jotenkin niin kuin eri tavalla. En tiedä, mikä siinä sitten on. Mutta. Se voi olla, että kun se on enemmän semmoista niin kuin räiskyvää ja näkyvää, niin se voi tuntua monelle semmoisena niin elvistelynä. Että mm. moni, moni on sanonut mulle, että kun on mutta tavannut ja minun tutustuminen ja sanonut, että susta ei saa niin kuin yhtään niin paljon semmoista pääpilvisä tyyppiä, että aika jalat maassa ollaan kuitenkin loppujen lopuksi. Joo, se on ihan arvostettava luonteenpiirre kyllä sellainen ja sitten sekin niin kuin vahvistaa sitä tunnetta, että niitä laitteita ei ole niin kuin tehty sitä varten, että haluaa näyttää jotain vai tai ehkä enemmänkin haluaa sitten näyttää sitä, että mihin pystyy kokonaisuutena, mm. mutta että ei ole niin millään lailla se, että joilla ihmisillä on hauska käsitys niin auto ihmisistä, että niillä olisi jotenkin halu näyttää, että mulla on rahaa. Mutta kun kaikki meistä harrastajista tietää, että kellä on harrastevehkeitä, niin taskussa ei ole penniäkään rahaa. on niinhän se on, sitten monet laittaa oikeasti sen kaiken siihen, että haluaa, tekee sitä just mitä itse haluaa. Mm, kyllä. Ja sitä Kaikkihan ne on tuolla tallissa Joo, ei tarvii erikseen sullekaan kertoa tämä sarjan nimi, että mistä se tulee. Kyllä. Miten muuten Suomi-autoskenestä, niin, niin Miten se koet sen? Sä se öö, nähnyt sitä niin kuin, mitä sanotaan 6-7 vuotta aika läheltä. No sanotaan, että mä oon nähnyt sitä plus 10 vuotta aika läheltä. Joo. Niin mä sanoisin, että Suomessa on todella paljon niin kuin ihan maailmanluokan autoja. Ja ne ei ole kaikki esillä. Että niin kuin sitten voi yhtäkkiä niin yhtäkkiä huomata, että jostain kuulet, että on tällainen niin projekti meneillään. Esimerkiksi mä kuulin vasta joku aika niin sellainen Kilmode Korvette löytyy Instagramin Joo, puolelta. Joo, olen seurannut itse sitä. Joo, niin, niin sille, että lyödään sulle tollainen projekti niin suoraan naamaan, että kato, tämä on Suomesta. Niin sitten niin herää siihen, että ei herra, jestas, täällä rakennetaan hienoja autoja. Joo, ja se on kyllä yksi esimerkki siitä, että miten voi tehdä niin todella isolla kädellä. Niin kyllä, niin kyllä niin todella arvostettava projekti. Siis ihan käsittämätön. Siinä on niin projekti, mitä päin itsekin kumartaa. Joo, kyllä, joo, ja voi itsekin suositella kaikille, käykää itse ihmeessä tutustumassa laitteeseen, että sekin on semmoinen, semmoinen, projekti, että sillä ei ole paljon seuraajia, mm, niin kuin sille. ja kun tullaan taas tähän, tässä siihen, että kun se, niin kun minun ärsyttää se, että jotenkin se monessa, ehkä se on enemmänkin Amerikassa, mutta se, että jos sulla on älytön määrä seuraajia eli sillä projektilla, niin se tekee sitä projektista jollain lailla hienon. Eihän se ole näin. Ei se ole näin. Ei se ole. Se ei ole todellakaan näin, että katsoo niin kuin monia Jenkeissä rakennettuja autoja, niin sieltä löytyy todella hienoja autoja, joilla on sata seuraajaa. Ja sitten on niitä, että sulla on sata tuhatta seuraajaa ihan vaan sen takia, kun ollaan väkipakolla yritetty tehdä sitä erilaista. Joo. Ja sitten kun ollaan väkipakolla yritetty tehdä se erilainen, niin Mä en itse sitten henkilökohtaisesti tykkää, mutta sitten sillä on paljon seuraajia ihan vaan koska sen takia, että se on erilainen. Joo, joo, YouTuben puolella tämä ainakin joo. <laughs> muutaman tiiä siellä kyllä, niin on niinku ehkä jopa vähän surullista katsoa sitä tekemistä, kun niinku hmm. tajuaa itse sen, että kuin jotenkin se tehdään niinku, päin honkia se koko homma, että sen voisi tehdä niinku vaikka se raha, mitä siihen käytetään, niin se voisi tehdä niinku todella hienosti kyllä. kyllä, Miten paljon, tota, niin, kun miettii noita Suomen autonäyttelyjä vaikka sitten kerrät niitä yleensä? Kyllä mä mahdollisimman monessa pyrin käymään. Omien kiireiden ja pitkien välimatkojen takia niin ei kaikkiin pääse, mutta joka vuosi pyrin kyllä niinku isoimmat näyttelyt käymään ehdottomasti. Ja mä oon niinku sitä mieltä, että kun nyt on huomannut, että on paljon huudeltu sitä, että Suomessa autonäyttelyt menee huonompaan ja huonompaan suuntaan, että ei ole niin paljon autoja ja muka taso laskista tai jotain, niin mä oon kyllä ihan täysin eri mieltä, että on se oma kansansa, joka niin rakastaa sitä 2000-luvun kuten itsekin tykkää siitä, niin se sitten huudellaan siellä, että siellä ei ole kuin näitä pussitettuja audeja ynnä muuta, mutta kun siinä onkin se hienous, että se sitten on taas omassa kendressään, se vaatii harrastajalta enemmän kattoa, että mitä sille autolle on oikeasti tehty mä oon niinku ihan rehellisesti sitä mieltä, että pitäisi vaan pikkusen enemmän avata silmiä, niin näkee oikeasti, että kuinka paljon siihen autoon jouduttu tekemään töitä. Myös semmoisia, mitä ei näe. Kaikki Joo. runkopalkkien notsaukset, kun joudut tekemään, että pystyt ajamaan matalalla. Muut vastaavat. Vetoakselin kulmat tulee jo ongelmaksi ja kustomitukivarsia joudutaan tekemään ja alustageometriat muuttamaan ja leikkelemään tulipeltejä, että saadaan moottoria taimaksi. mutta kun sä jos sä vaan keskityt siihen yhteen genreen, vaikka siihen omaan, niin kuin mulla se on toistansa ja japsiautot, niin mä en niinku jenkkiautojen päälle mä en tajuu ihan hirveästi. Jotain mä tiedän, mutta en paljon. Niin ei niitä muutoksia vaan huomaa. Mutta sitten kun sulla on se oma suosikkimalli kuitenkin olemassa, ja sitten sä näet kustomisoidun jenkkiauton, sen sun suosikkimallin, ja sä tiedät tasan tarkkaan, minkälainen se on vakiona, ja sitten rupeekin huomaamaan ne pienet yksityiskohdat, niin niitä saattaa olla niin oikeasti kymmeniä ja satoja kappaleita siinä autossa, mutta sä et vaan huomaa niitä ennen kuin sä oikeasti rupeat katsoa sitä ja tiedät, että tämä ei ole muuten vakio näin. Joo, toi on just niin kuin olisin itse puhunut tässä periaatteessa, että kun, äh, se on vähän silleen surullista, että tiedän senkin niin kuin, äh, tuolta, Amerikan kaarsossakin on käynyt silleen, että mun tuttavalla on esimerkiksi ollut semmoinen niin kuin lattiasta kattoon läpi on rakennettu auto. Hmm. Ja sitten ihmiset on kävellyt ohi ja kurkistana konehuoneessa, että ajaa, että tonne on laitettu peltisarjat. Mutta kun sinne oli tehty tupla turpo, <laughs> niin se näytti siltä, että sinne on vaan laitettu peltisarja ja maalattu se auto. Mutta tässä on niin kuin esimerkki siitä, että kun käytäs vähän tutki enemmän, ja minun mielestä niin kuin ehkä tosi harrasta ja sitten meneekin ja katsoo niin lähempää. Ja jos omistaja on siinä, niin olkaa ihmiset rohkeita ja kysykää jutelta, koska sitten saa sen käsityksen, että mitä kaikkea oikeasti on tehty. Kyllä, kyllä siis niin kuin, mitä itsekin on käynyt. Ihan rohkeasti. Kyllä harrastajat tykkää puhua siitä, että mitä ne on tehnyt. Kaikki, kaikki tykkää yleensä. Mm. Niin menee rohkeasti kysymään, niin sitten kun sulle selitetään niitä asioita, että itse asiassa tämäkin on muutettu näin, että ei sitä välttämättä tajua tästä, mutta sitten se ottaa näyttää puhelimesta kuvaa, että tuommoinen se olikin ennen. Sitten sä tajuut, että ei jestas, että miten hyvä tämä toteutus on. Kun se olisi voinut tulla tehtaalta tänne mutta se ei ole mitään niinku se olisi vakio. Joo, joo, siellä on paljon sellaisia kyllä. Ja ehkä se 2000-luvun se kulttuuri, mikä oli isot korisarjat, lasikuitu, valoja ja kaikkea, niin ne oli niin näkyviä. Mm. Mutta sitten loppupeleissä, kun miettii niitä oikeasti rakennettuja autoja siinä skeneessä, niin niitä oli aika vähän. Niitä oli aika vähän. Et... Ne ikonisemmat on vaan jäänyt sitten leijumaan. Ja... Joo, kun se, että niitä oli niitä määrällisesti autoja oli rakennettu enemmän silloin varmaan, tai ainakin se näkyy ulospäin, koska ne muutokset oli näkyvämpiä, kyllä. mutta nyt on nykyisin enemmänkin sitä, että tehdään niin kuin paljon sellaista, mikä ei näy päälle päin, mikä on minun mielestä hieno juttu, ja niin kuin sanoit, että se on mennyt eteenpäin, niin tässä maassa on ihan järkyttävän taitavia niin kuin ihmisiä tekemään niitä juttuja, että niitä on hieno kyllä käydä katsomassa. On, on todella hieno käydä katsomassa, ja sitten kun rupeat miettimään sitä, että kun meillä on myös Jenkki puolelta löytyy sitä räiskyvää rakentamista, sitten sieltä löytyy sitä niin sanottua OM Plus rakentamista, sitä löytyy Japsi puolelta, se löytyy Europuolelta. niin meillä on niin kuin kaikki kenret ollaan saatu sekoitettua, että niin kuin jonkun Japsiauto on saatettu rakentaa eurotyyliin ja jonkun euroauto on rakennettu Japsityyliin. Joo, totta. Sitten on joku Laanisen Tapio, joka laittaa kamaroon jiitsetä moottorin. Joo, siis niin kuin, ei mulle tulisi mieleenkään niin kuin se, mutta sehän on ihan järkyttävä siisti kokonaisuus. Niin, niin, niin siis meillä Suomessa, niin kuin mun mielestä, niin meillä on ihan järkyttävän hieno rakennuskulttuuri, kun pikkusen avaa silmiä ja rupeaa katsoa tarkemmin. Se voi päälle päin, kun sä otat ja käyt läpi juoksemassa jonkun ACS, niin ei sitä hienoutta näe siinä. Se joutuu vähän katsoa tarkemmin, olemaan enemmän niin kuin yksityiskohtiin perehtyä. Sitten sen niin kuin huomaa. Ja sitten kun käy niiden harrastajien kanssa oikeasti puhumassa, niin sitten sen tajuu sen työmäärän ja taidon, mitä niihin on käytetty. Joo. Ehkä se varmaan johtuu osittain jopa siitä, että monet, ketkä rakentaa tiettyä tyyliä, niin ne niin kuin aika paljon ignooraa sitä, mikä ei ole se heidän juttu. Kyllä. Ja sitten se voi olla, että se ei niin kuin näytä miltään. Vaikka tämä joosi Audi on hyvä esimerkki siitä, että niin kuin äkkiä se voi näyttää, että se on vaan alusta ja vanteet, ei mm. välttämättä ole näin. Siinä voi olla vaikka kuinka paljon niin kuin, isoja kokonaisuuksia. Kyllä, kyllä. Tämä oli hyvä esimerkki, pakko sanoa, tuota CDL:n tekemiä videoita nyt katsonut, mitä on tullut uusia, niin siellä oli se alku, onko se Selika? Joo, niin, selika, tuota, Se avasi niin kuin, silmiä aika hyvin siihen, että sehän näyttää, että tämä on tiputettu ja laittu vanteet, mutta er, erittäin niin kuin, hieno kokonaisuus, että kun siinä kerrotaan vähän, että mitä se vaatii se homma. Mm, kyllä, ollaan aika paljon niin siirrytty kuitenkin siitä alusta ja vanteet hommasta, niin siihen on tehty aika on. paljon enemmän. Silloin ollaan menty aika pitkä juna eteenpäin. Kyllä. Siinä on kyllä niin Sakotan kulttuuri esimerkki Suomessa. Mä tykkään siitä alusta ihan äärettömän Sama. paljon. Sama. Hei, tota, tähän somehommaan liittyen myöskin, niin sulla on jollain tavalla näppispelissä Autotuningin Facebook-sivulla. Joo, mä oon siellä niin moderaattorina. Miten tämä tämmöinen, kaikki olettaa, että sinä olet perustanut sen ja ei tehnyt sen tämän ole. sitä varten, että siet voit näyttää omia laitteita siellä. Miten, ei, ei, todella. Homma ei ehkä ole ihan näin. Ei, ei, ei ole homma näin. Siis alun perinhan mä liityin autotuninkin ihan vaan sen takia, kun mä näin muutama screenshotin sieltä, että täällä on aika hurja meininki rakentajien kesken, että löytyy sellaista enemmän tai vähemmän niin sanottua kenttänaljailua, että tämä voisi olla semmoinen mun mesta, että pääsisi vähän heittämään huulta ja Joo. jopa tekemään niin nettikavereita itselle. Ja monta on löytynytkin myös sitä kautta. Niin sitten kun siellä muutamia vuosia kirjoitteli, ja mä en muista, että olikohan se Tuomas sitten, joka siellä kirjoitteli, että ryhmä on kasvanut niin paljon, että tarvittaisiin lisää moderaattoreita, niin mähän sitten totta kai menin heittää puolin vitsillä, että no täällä näin, Joo. Niin, niin siitähän se sitten lähti. Joo. Nyt ollaan moderaattorina siellä. Se on kyllä siinä mielessä ha hauska ja välillä ärsyttävä kanava, että kun sanoit tästä, että kun siellä on niitä huuleheittäjiä ja sitten näitä, niin se on kyllä ihan mielenkiintoinen sulatusuunnista, mielenkiintoinen käydä lukemassa välillä sitä tarina. On, on siis todellakin. paljonhan se on rauhoittunut, kun verrataan, että mitä se oli neljä 5 vuotta sitten. Joo. Mutta kyllä se on edelleen semmoinen hauska paikka, että sinne ei kyllä niin kannata mennä pipo liian kireillä. Tai, ei varmasti tai, tai, silleen niin liian tosikkona ei kannata mennä sinne. Että se on niin kuvaillut sitä kaverille, että on kysynyt, että mitä sä oot siitä mieltä, niin mä oon vaan niin sanonut, että se on niin aikuisten ihmisten hiekkalaatikko. mennään vähän leikkiä sinne, vähän irrattelee netissä. Että. Joo. Niin ja kaikkea ei kannata ottaa aina vakavasti. Ei va ihmiset va vaan tajuaa sen toivottavasti. Niin, toivottavasti tajuaa. Joo, kyllä. Hei, sitten tota, puhuit siitä, että iskä jeesaa ja on harrastanut pitkään myös ennen sinua ja kaikkea tämmöistä. Niin, tota, ää, mitä, kerro vähän ihmisille, että mitä tuo niin päivisin? Sehän liittyy aika vahvasti tähän autohommaan. Joo, se liittyy aika vahvasti. Eli isäukollahan niin meillä on yritys. Eli siellä on töissä minä ja sitten isä on ja äiti käy siellä kanssa tekemässä hommia ja sitten on meidän kerhon ja minun serkkupoika Lasse on kanssa siellä töissä. Eli meillä on niin kuin autokorjaamo perheyritys. Ja ensin kun niitä tavan vehkeitä nyrkkipajatyylillä siinä fiksaillaan ja huoletaan ja korjaillaan ja siirrytään sitten illaksi lukemaan vähän erilaista kirjaa tuonne tallin puolelle. Joo. Ei ole kuitenkaan mitään niinku, semmoista kustomipajatoimintaa, että ihan perus, Perusautokorjaamista. Ihan perusautokorjaamista, että ei ole sinänsä mitään kustomipalvelua. ollaan me niin kuin asiakkailla, millä on ollut jenkkiautoja, niin ollaan tehty isompia moottoriremontteja niihin ja ollaan sitten niin kuin, no, on siellä ollut jotain niin kuin pientä, Joo, mutta Et... että on semmoinen siitä mielessä vähän harvinaisempi, että kun harrastajat pitää korjaamaan, niin voi tarjota tuommoista, jos joku niinku tarttee, niin kuin tarvitsee. Siis joo, voi totta kai tarjota. Joo. Kyllä, kyllä niin voidaan siis kaikki, mikä oli Olisi sitten lehtipuhalin tai kolmepitoinen niin. ketari, niin kyllä se saa. Joo. Joo, meille tuli lisää haastateltavaa Mutta joo, se on ihan hauska sitten, jos semmoinenkin mahdollisuus on. Sehän tukee tuota toimintaa, kun on sitten niinku olemassa tallit ja... Nosta vaan Hei, Luna! Nämä. Niin, se varmaan se korjaamo toiminta mm. niin mahdollistaa myös sen, että sitten on olemassa niin laitteita ja vehkeitäkin tähän, että helpottaa varmaan sitä harrastamistoimintaa. Joo, kyllä se niin osittain helpottaa, että kun löytyy sitten kaikki niin paineilmatyökalut ja löytyy pressit ja ulosvetimet ja löytyy niin kaikki mitä vaan tarvitsee. Että kun on heittokellot, ja työkalut, ynnä muut sitten, niin Joo. kyllä se niinku osittain helpottaa. No, mikä tämä juttu on? Tota, jossain vaiheessa puhuit myös tästä YouTuben tekemisestä, niin tota, teillä on tämä Lunatics-porukka. Joo. Kerrohan vähän siitä, mikä homma se oikein on. Eli on syntyi ihan niin kuin mun ja Jooni-ideasta, että mitä jos ruvettaisikin tekemään omaa juttua ei puhuta siitä taustatarinasta sen enempää. Joo. <laughs> niin, niin tota, sitten yksi viikonloppu puhuttiin puhelimessa ja mietittiin, että no olisiko se sitten omaa autokerhoa, että kun kaverit on kysellyt, että olisiko sitä jotain, että voitaisiin niinku, aina niinku samalla porukalla ja kun on hauskaa, niin olisi mukava, kun se olisi niinku oman nimen alla periaatteessa. Sitten siinä rupateltiin ja suunniteltiin asiaa ja sitten vaan yksi viikonloppu niin raakasti, niin ei muuta kuin nimi pystyy ja jäsenrekisteri ja siitä se kaikki sitten lähti. Joo. Kuinka paljon teillä sakki nyt siinä nimeällä? Muistatko? Äkkiä? 18. Joo, eli aika paljon kuitenkin. On, on, mutta kaikilla niin kuin, ei ole esimerkiksi harraste-autoa. Okei. Okay. Eli niin kuin, meillä on siellä porukkaa, että yhdellä jäsenellä niin se on jo vuoden polkupyörällä. Niin, Mutta kun niin. se on hyvä tyyppi ja se jää ja saa näyttelyissä ja kaikki tykkää ja viihtyy. Ja joo. Että se, se ei ole niin pelkkä semmoinen autoporukka, vaan se on oikeasti enemmän semmoinen niin kaveri- ja ystävyysporukka siinä. Että, niin joo. että ei, ei, ei vaadita, niin kuin, että sulla täytyy olla vähintään tämmöinen ja tämmöinen. Ei ole niinku kuin mut... pitää olla murhatuomio ja HD. <laughs> joo, ei todellakaan. Okei. Ei todellakaan. Okay. todellakaan. Että se on niin siitä hengestä kiinni. Se on siitä hengestä kiinni, että kun jengi viihtyy, niin kaikki on hyvin. Joo. Mutta nyt meillä alkaa toi porukka olemaan sen kokonaan, että hankala olisi niin lisää periaatteessa ottaa. Me ei niin olla hakemalla haettu ikinä. Ja niin esimerkiksi sitten niin Järvisalon Jesse niin kysyi, että miten kerho voisi liittyä. Hän asuu siis Haminassa. Niin mä sitten sanoin sille, että no meillä on tässä ollut niinku semmoinen diili vähän niin kaikkien kesken, että kaikilla pitää tulla hyvin toimeen toistensa kanssa. Ja, niin tuu käy joku meidän reissu että tuossa olisi BVC lähellä. Hmm. Missä päin asut? No, mä oon tässä Haminassa. No siitä tulee Suomessa matkaa? No tästä <laughs> nyt on. <laughs> 600 No, <kilo. laughs> niin, päältä 600 sillä tuli siihen. Niin... No, hän tulee. Joo. Jesse sitten otti ja ajoi Pemaarilla niin pari maavaralla Haminasta Suomussalmelle ja tässä henga oli meidän kanssa viikonloppu ja käytiin BVC ja siitä pyyhkästiin tänne jatkoille ja Jesse tykkäsi kaikista ja kaikki tykkäsi Jessestä ja kaikilla natsaa niin nyt on Jesse mukana Noniin, Hommis, homma toimii. Onko teillä jotain niin järjestetty sitä kerhotoimintaa, vai onko se ihan vaan, että halutaan niin välillä... Siis ei niin kuin varsinaista kerhotoimintaa meillä... Niin kuin, no, miten se nyt ottaa? Joo, eli enemmänkin hengailua ja sit Joo, järjestetään semmoista. vaikka ACS tai joku juttu. Niin Joo, sit sinne kyllä, ja... eli niin esimerkiksi nyt meillä on tulossa jossain kohtaa, niin pidetään vähän niin pikkujoulut jälkijunassa ja Joo. sitten niin yritetään aina niin autonäyttelytenemään, että mennään silleen kaikki, ketkä pystyy tuomaan autoja, pystyy tulemaan paikalle, niin mennään porukalla ja syömässä ja kyllä. ehkä käydään vähän kuppilan puolella. Ja, mutta se on niinku semmoinen, se on vähän niinku kaveriporukka, kellä sitten sattuu olemaan harrastaja autoja. Joo, joo, on... niin jotenkin käsitinkin tästä näin, että se voisi ehkä olla semmoinen niinku kaveriporukka, mitkä on samanhenkisiä ja ne jeesaa toisiaan ja on niinku luottoporukka. Kyllä. Ehkä enemmänkin just näin. Joo, joo, se on just näin. Joo, toi on kyllä mukava, mukava. ja sitten suomiskeneessäkin, niin tota, se on kohtuu harvinaista, kun jotenkin välillä tuntuu, että se on vähän semmoista, mutta et, et se on niinku hankala jeesata toista, mutta kun oikeasti kysyy ja näin, niin kyllähän se mm. toimii. Kyllä se toimii. Ja ei, niin kuin, mehän niin kuin todella paljon puhutaan speksaamisesta, eli mietitään yhdessä, että Joo. no hei mä haluaisin toteuttaa tälle muoltoon, onko kellään mitään ideoita tai vinkkiä, niin sitten siitä otetaan ja ajetaan kaksi päivää mm -hmm. työpaikalla, kun olet, niin kolme tuntia ja taas on tullut 600 viestiä, että mistä täällä nyt puhutaan, niin aiheut heittää niin laidasta laitaan. Ja, joo. Mutta aina niin joko joku ratkaisu ja yhteisymmärrys keksitään. Ja. Joo, eli se on ihan niin J100 sitten siinä. Joo, J100 ja jauhetaan ihan kaiken näköistä. Joo. joo. kuulostaa hyvin tutulta Rotarokaraken meiningiltä mm. vähän kanssa. Että. Mutta tota, siitä speksaamista puheella, niin kerroit mulle siitä, että kun, kun sinä olet heittänyt tätä läppää aina siitä, että se olet niinku Suomen tunnetuin Bolton mies, Joo, rakentaa vehkeitä, niin vaikka sinä ostat sellaisia osia, mitkä käy niin, niin sanotusti valmiiksi, niin mm. kerro vähän siitä, että sanoit mulle, että ne ei ole koskaan sellaisia, että täältä saa tämä, mietilaan tilaan tän. Joo, se, no miten se. se projekti niin kuin menee? Se ei mene ikinä mulla sillä tavalla, että mä tykkään vähän jopa niin kuin yliajatella asioita. Eli mietitään, että kun mä ostin siihen 200 sen, niin tukivarsi, tukivarsi sitten näitä. Niin mulla meni varmaan oikeasti puolitoista kaksi kuukautta, kun mä niin selasin ensinnäkin, että kaikki merkit, mitä mä löydän, mä tein niistä Excel-taulukon itselle ja rupeen listaa, että no näiltä saa nää, ne maksaa tämän verran. Näissä on nämä ominaisuudet ja tämä tukivarsi on tämän mittainen ja miksi siinä on jotain, mitä siihenkin ikinä onkaan laitettu. Niin se ei ole silleen, että mä menen jonnekin enjuku-reisingille ja pistän siltä, price highest first. Se, se ei mene silloin, kun mä oikeasti, niin mä haluan katsoa, että mikä on mun käyttöön kaikista paras, minkä vaan voin löytää, mitä on saatavilla. Että se on sitten ihan sama, että mistä päin maailmaa se tulee tai näin, mutta kun asetat itsellesi korkeat vaatimukset, niin sitten sä haluat, että se on parasta, minkä mä voin laittaa omaan autooni. Joo. Niin, eli se voi olla useita kymmeniä ja se yhden osan niin hommaa. Kyllä, nyt. kyllä. Se, se, se on oikeasti just sitä, että en mä kato silleen, että no, mä etin jonkun firman, joka myy paljon erilaista tavaraa, että otan sitten kaikki sieltä, mitä niin, on. Että sieltä sama, samasta kaikki. Niin, että saa samoilla toimituskuluilla. Mä en toimi sillä lailla, että mä saatan ottaa. Tilaan yhden nippelin Drift Motionilta, toisen nippelin GK Techiltä ja jotain pienten Driftworksilta ja sitten jotain jotain KKDltä ja että se mistä mä saan sen osan, minkä mä tarvihen ja on tullut siihen ratkaisuun, että tämä on kaikista paras mulle, niin mä otan sen. Joo. En, en sen mukaan, että täältä saa <hä> kätevästi kaiken. Joo. Joo, kyllä siinä on niin mietitty pitkään niitä asioita just, että mitä, mihinkin laitetaan. Ja. On siis sille, että voidaan vaikka tuossa tallilla käydä kattoon, niin Saksassa nyt on joku puolitoista senttiä vaaraa, niin siinä on tukivarut suorassa. Joo, se, se, ei ole ihan niin alkuperäisenä onnistunut noin. Ei, se ei ole alkuperäisenä onnistunut sillä että siellä on kaikki alustageometriat, kun on muutettu ja katsottu silleen, että on optiot otettu sillä että se varmasti on niin mun käyttöön kaikista paras vaihtoehto kuin Joo. myös sitten alustan kanssa, että se on niin kuin katottu, mitä muut on laittanut, ja sitten itse pikkusen laskettu, että näin jää, joka alusta mä siihen tarvii ja tämä mittainen iskari, ja tarvitsenko apujousia vai en. Kaikki on mietitty, vaikka se on niin sanottua boltan palikkaa. Joo. No, sit kun puhuit jo Nissanista vähän tästä sx niin kerro pääpiirteitä, jos joku ei tiedä, minkälainen se auto on, niin minkälainen se on, Paska. <laughs> Kauheella paska. paska. Kyllä. Eli siis sehän on ihan Saksasta tuotu s 13 ne V2-sarjalla. Sekin piti Japanista tilata, kun kopio ei kelvannut. Sitten on Toyotan yksi itse GT-moottori, Toyotan R145 laatikko. Sitten on Twin Turbot laitettu siihen ja AEM-moottoriohjausta ja sisusta on riisuttu. Ja Vähän heti jotain sinne sun tänne. No mä en siis sano, että joku on upottanut sen mutta <laughs> Aika lailla. Joo, se on kyllä jotenkin semmoinen, niin se oikein huutaa huomioon, kun sen tuot minne tahansa. Et se ei niin kuin so. jää huomiota kyllä varmasti. Se, se auto ei kyllä jää. Että siitä niin kuin vahingossa vähän tuli sellainen. Ei joo. mulla on, niin kuin, tarkoitus ollut rakentaa, tai niin kuin päämäärä ei ollut se, että rakennetaan vaan mahdollisimman räikeä auto. Mutta kun se on oman maan mukaan rakennettu, niin siitä tuli sitten vähän sellainen värikäs. Joo. Joo, ja se on kyllä, siitä on nähty hienoja kuvia, Suomessa on hienoja kuvaajia, jotka osaa sen vielä kuvata sille, että kyllä. se pääsee oikeuksiinsa vielä. Että silläkin on merkityksensä, miten sen kuvaa. Kyllä. Nyt ja. on nyt jännä, minä olen nähnyt liveenä sitä itse vielä kertaakaan, että nyt varmaankin pääsee kohta näkemään sen. Kyllä, kyllä ne tuonne tallille pyyhkästään. Käy vaan katsoa. Otetaan sieltä vähän videopätkääkin, niin ihmiset saa ehkä pienen käsityksen tuosta sitten. Että... Joo, pölynhän se on kuin mikä, mutta... No, Kuluta jos sitä sen liian. verran kiilettä vähän näkyy, niin... Saadaan se näkyy. Joo, hyvä. Ö, tota... niin, siellä sanoi tarkemmin, niin, se sanoit että se kuusi kuusi vuotta, kun se oli niinku penkissä ekaan kerran. Öö, mulla meni niinku ostotilanteesta, niin se oli viime kuuden vuoden väliin, niin se kävi niinku penkissä se auto. Joo. Eli niinku alkuperäinen suunnitelmahan se oli, että kun mä olin täyttämässä 16, niin koneen automaattilaatikolla oleva auto, Vaihettu sivuhelmat ja takapuskuri. Että laitetaan siihen joku kiva pikkutypeäksi korisarja ja manuaaliksi vapaataan se. Niin siinä on sitten semmoinen hyvä niin kuin ensiauto, että saa heti mm. vähän niin kuin semmoisen sporttisen harrasteauto alle. Mutta sitten löytyy vähän vannetta ja sitten tuli korisarja. Ja kun on tämän näköinen auto, niin eihän se nyt voi yksi kasiä enää laittaa. Ja sitten kun on laitettu moottori ja laatikko, niin eihän sinne vakioalusta osia voi jättää. Ja eskaloituu, eskaloituu, eskaloituu. Joo. eskaloituu. Niin se vaan laajenee ja laajenee. Onko se nyt valmis? Ei se ihan vielä ole. Joo. <laughs> <se ihan> <laughs> nämä koskaan? Ei. Ei. Aina keksi jotain uutta. Joo, et se ei ole sulla koskaan semmoinen, että kun se on tiettyyn pisteeseen, niin nyt se on näin vaan. Et sulla on kuitenkin varmaan raksuttaa aina, että jotain voisi tehdä. Ja... Mm, joo, jo, niin kun, kyllä aina tulee ideoita. Aina tulee, että tonnen no, tonne voisi tommosen ja no, tämähän siihen pitäisi saada ja ton voisi vielä vähän muuttaa ja... kyllä niitä aina tulee. Mutta onko se nyt tällä hetkellä, kun se meet tallille ja siihen näet sen, niin oot se sitä mieltä, että tämä on nyt tämä on hieno ja tää on niinku, tätä minä niinku halusin. Onko se kokonaisuus on, sellainen? On. Se on joka kerta, kun mä menen tallille, niin se säväyttää se auto. Se niinku on se, että mä menen tallille, niin joka kerta se hymyilyttää, kun sen auton näkee, että tossa se nyt on. Tämä mä halusin ja se on nyt siinä. Se, se tuntuu siltä, että tämä on minun. Niinku mun. Silloinhan siinä on onnistuttu selkeästi. Silloin siinä on onnistuttu. Muistat se ne fiilikset, kun se kävi ekan kerran ajamassa sillä kokonaisuudella? Muistan. Kerro <laughs> vähän. Pelotti. <laughs> Okei. <Okay. laughs> Elikkä siis ekan kerran mä ajoin sillä autolla, kun se ei ollut vielä säädetty. Mä ajoin sillä autolla. Mä olin omistanut se tosiaan vielä kuevuen väliin. Niin se oli eka kerta, kun mä ajoin sillä autolla. Niin mä ajoin sillä niin ACS-sä sinne pesualliin. Ja silloin siinä oli vielä se miinus 18 astetta kamperiessä, kun jätkät sanoa että et sä uskalla. Niin se oli kyllä niin kuin mielenkiintoinen. Sitten kun siitä käänti pyörät suorempaan, että siellä on nyt se vajaa miinus 10 astetta. Ja kun otit ja kävit ekan kerran sillä niin kuin ajamassa ja pääsit vähän kokeilemaan sitä niin ihan uskomaton fiilis, että kun pukkaat vaan isompaa ja se suti ja parku ja joka paikka rämisee ja se kuulostaa hirveältä sisälle ja <coughs> vähän vetelee ja lasikuitu haisee ja rämisee. Ja... Mutta vaikka se on sellainen, että mä sanon, että semmoinen paska se on, niin silti se on just sellainen, kuin mä halusin se oleva. Se on paha ääninen, se rämisee, se raapii. Joo. Se on just se, mitä mä halusin. Mä halusin auton, jossa on luonne sellainen, että joka kerta kun sinä ajaa, niin jännittää. Semmoisen mä halusin. Ja siinä mä myös onnistuin. Joo, joo se on hieno. Sitä ei nimittäin mies sitä fiilistä. Ei, <laughs> ei, ei, niin ei sitä tajua. ei sitä tajua. Se on niin kuin, hyppäät vaikka niin kyytiin, hmm. niin se on niin kuin luksusta. Joo. Mutta sitten kun sä hyppäät Saksaan ja siellä ei ole mitään äänieristeitä ja lattiasta kun puuttuu vielä muutama veenpoistoreijan tulpa, niin sä näet, kun asfaltti vilisee alla ja otat ja vahingossa ja auto niin huomaat, että kun etupuskuri hakkaa maahan ja haisee lasikuitu sisälle ja vähän raapia ja hakkaa rajoitinta ja mennään poikittain ja suti ja paukkuja tekee vaikka mitä, niin se on ihan eri maailma, mutta se on se hieno on. maailma. Joo, se on kyllä hieno ja olisiko se ehkä vähän sitten hurja ja <laughs> Need for Speed-peliä ja ansiotakin jotenkin sitten ehkä se. Kyllä se niinku osittain on, mutta sitten se on myös osittain sen netin ansio. Että kun sä otat ja meidät katsoo, että miten Japanin päässä rakennetaan niin, niin, sanottuja driftereitä niin ne on mataalia, näyttää hyvältä, mutta sitten siellä päin kuitenkin on se, että siellä ei oikeastaan sellaista kulttuuria ole tai korkeita tehotavoitteita. Joo. Ja sitten niitä autoja kevennellään, että siellä on oikeasti vain kojetaulu etupenkin, niin kuin mullakin. Joo. Niin sieltä se sitten se sisustan tyylisuuntakin tulee ja sieltä Japanin päästä. Että se on niin kuin Japani höntsämuisu tyyliin tehty. Niin, niin totta, kyllä. Joo, no, nyt kun sanoit sen, niin totta, siinä on kyllä samat vipaat, kuin mitä niissä on monesti mm. sitten. Ja nehän on saattaa olla on hyvin räikeitä värejä ja kaikkia tämmöistä niin räik, äh, rajuja puskureita. Että silleen siinä on haettu semmoista niin kuin, rajua kyllä. Miten tuo Japani maailma niin muuten, sinäkin olet käynyt reissaamassa noin, niin mitä sä oot mieltä siitä koko niin kuin sen autoskeneestä sitten? Ihan uskomattoman hieno. Ja se, että kun otat sen rohkeuden ja lähdet puhumaan niille ihmisille siellä, niin osahan saattaa sanoa, että ei me mitään englantia puhuta. Mutta miten se sitten ymmärsi? <truun> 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 niin, totta. Ni, niin, kyllä ne sielläkin niin sai hyviä keskusteluita aikaiseksi, niin kuin omistajien kanssa ja harrastajien kanssa ja näin. Niin sieltä löytyy semmoinen samanlainen piirre, mitä Suomesta, että harrastajat tykkää puhua siitä, mitä ne tekee. Mutta onhan se, siellä on ihmisiä niin paljon enemmän ja hmm. siellä kaikki on helpommin saatavilla mitä täällä. Niin kyllähän se niinku huomaa, että kun sulla on, löytyy yhdeltä parkkipaikalta kymmenen kappaletta Aventadoria ja ferrari, niin et sä Suomessa sellaista näe, mutta se huomaa, että siellä on vasta populaa enemmän. Ja... Sieltä löytyy samaan tyyliin rakennetut autot mitä Suomestakin. Ja yhtä hyvin rakennettuja autoja löytyy Suomesta mitä sielläkin samalla tyylisuunnalla, Joo. samalla tavalla, mutta siellä se skaala on vaan enemmän. Niin, siellä on vaan jengi enemmän. Ja sitten siellä ehkä korostuu vaikka se, että vaikka just joku pososokutyyli, kun se nyt on, Joo. niin Suomessa on ehkä yksi, kaksi, kolme yhdellä laskettavissa ja sellaisia. Mutta kun siellä se voi olla, että sulla on parkkipaikalla 50 niitä, jos ne kokoontuu. Kyllä. Et se on niinku se määrä vaan sit korostuu, mutta tottahan se on, että siellä on samalla tyylillä tehty kyllä. Kyllä, kyllä, että niin kuin onhan Suomessahan on niin kuin tyylisuuntia, mitä puuttuu kokonaan. Eli niin esimerkiksi tätä Bososokuhan ei niin kuin sillä samalla tavalla ole Suomessa, mitä Japanissa. Ja sitten kun puhutaan tästä Bippu kautta Onikyän tyylistä, että sulla on oikeasti Lexus makaa runkopalkka hmm. maassa ja sulla on 20 astetta kamperi joka nurkassa. Ei meillä ole sellaista täällä. Joo. Mutta mä uskon, että se hmm. tulee vielä. Mä uskon, että se tulee vielä Suomeen myös jossain kohtaa, kun meillä koko ajan netti laajenee ja enemmän näet niitä. Ja, hmm. niin mä uskon, että jossain kohtaa on aina se joku hullu, joka sanoo saman että saman. aina on se joku hullu, joka niinku ajattelee, että no kun kukaan muu ei tee, niin mä sitten teen. Joo. Niin aina se löytyy se joku, niin kyllä ne kaikki tyylisuunnat saadaan Suomeen. Uskon kyllä, joo. Ihan sama, just niin veit sanat suusta mm. että joku hullu löytyy aina, ja että hei, tämä onkin ihan yverisiisti, että tehäkin mm. tehdäänkin tämmöinen. Ja sitten varsinkin just se, että jos sitä ei ole kellään muulla, niin kyllähän se joku. Nyt vinkki tästä jollekin, tehkää joku sellainen. Mm. Siisti. tehkää, tehkää ja sitten ihmetellä porukassa sitä, että mitä no, helvettiä. Mä voin sponsoroida 50, -50. Okei, okay, <laughs> nyt on kova aloitus jo. Sillähän saa ainakin, no ei sillä oikein saa pensaakaan Suomessa, mutta kyllä sillä pääsee alkuun. Kyllä sillä on jo laikat saa, niin pääsee leikkiin. Niin, totta joo, no sillä pääsee jo pitkälle. <laughs> totta. Mut miten tota, puhuttaisikos vähän siitä, sullahan on semmoinen GTR-projektikin. Joo. Miten sulle semmoinen oikein tupsahti? Siis sehän onkin hauska tarina. Eli mä on, niin siis puhuin WhatsApp-ryhmissä Nissanin harrastajien ja omien kavereiden kesken, että vielä mä joku päivä laitan sellaisen. Mutta se oli niinku sellainen kaukainen haave, että ehkä sitten joskus, kun on iso paikka ja mulla on henkselit. Mutta sitten yksi aamu mä heräsin, niin mulla oli tullut seitsemän kappaletta viestejä WhatsAppissa, että Juuso, Juuso, mene nettiautoa, siellä on ketari myynnissä silmät tokkurassa kahtoa että ei ole totta. Ja saman tien nettiautoja. On se myynnissä. Siellä olisi nyt yksi myynnissä. Sen jälkeen hirveä pöydän naputus ja pääraapin, että mistä rahaa äkkiä, mistä, mistä mitä nyt pitää tehdä, että miten lähtee asiaa hoitaa eteenpäin. Soitin sille myyjälle, että voitko varaa viikoksen auton mulle. Että jos mä siihen mennessä saan rahoja kasaan, mm. niin sitten annan mennä sen jonnekin muualle. Sille on siinä vaiheessa ollut jo okay. niin kuin mahdollinen ottaja, joka oli myös niin kuin rahoituksesta kiinni. Niin mä otin sitten ja mä sain pankkilainan ja soarerin myytyy viikon sisään. Ja sitten lähdettiin hakemaan se unelma-auto sieltä. Tässä on tehty, niin kuin Tiitisen Jape sanoi, että nopeat liikkeet on näyttäviä. Joo, kyllä. Joo. <laughs> siinä, siinä niin kuin tuli kiire. Silloin aamulla, kun mä näin, niin mä soitin isälle, että nyt on paha tilanne, että nyt se on myynnissä. Niin isä vaan, sorkku myyntiin. Mä et, oikeasti sitä mieltä, että nyt se mm. pitää saada. Isä vaat, no, nyt se on myynnissä, niin nyt sä laitat sen. Joo. Niin ei siinä muuta kuin hommi. Nyt on, nyt on GTR. No nyt siinä on sitten vähän, sehän ei ole enää niin kuin auto, kun siellä on purkanut sitä moottoria. Mitä helvettiä nyt? No joo, siinähän kävi semmoinen pieni moottoririkko. Sillä on semmoinen pitkä tarina, nyt ei jaksa sitä joo. Selitellä. Niin se vähän suunnitelmat karkastaa taas Tulee tämmöinen saksa-efekti uudestaan. Joo. Että, että pienempi siirtyy pois tieltä ja isompi tulee koko ajan tilalle. Minkälaiset on sulla on se. niinku sen suhteen? Niinku, sulla on nyt varmasti selkeä visio senkin aaltosuhteen. Joo, mulla on visio. Siis. Mitä se siitä niinku teet? Mä Haluan tehdä siitä, katuauton, jolla mä pystyn tekemään seisovia lähtöjä, ajaa niin periaatteessa varttimailia, mitä sillä ei tuskin ikinä tulla tekemään. Eli mun haavehan on ollut se, että kun on kahtonut videoita koko ikäni, niin 1320 videoita, että kun ajetaan Teksasin moottoritiellä ja Suprat jättää Lamborghiniä ja Vipereitä siellä ja muuta vastaavaa, niin sit kun tapahtui se konerikko, niin mä huomasin, että mulla olisi aivan niin ideaalinen pohja tälle. Mun haaveille. Joo. Että eihän se pakko Supraa olla. Että miksei tehdä Skylinestakin. Että ei välttämättä paras pohja siihen, mutta on kuitenkin. No paras se on, koska se on olemassa sulle. Niin, niin joo, sillehän se on. Siinä paras. mielessä. Niin siitä se sitten kaikki lähti. Ja ensin oli, että no tuhaa hevosta siitä, että sehän on semmoinen mukava kiva lukema. Ja sitten se kasvoi 1400. Ja sitten huomattiin, että no 1400 hinnalla saa jo 1600. Ja sitten KKD Kalle laittaa viestiä, että mulla olisi ahin sulle myytävänä. Ja nyt se onkin sitten siinä tilanteessa, että no, kyllähän siitä nyt moottorilta niin täytyy kokeilla, että mihin omat taidot ja kyvyt riittää. Että niin 2000 hevosta konedynossa, niin se on niin se mun ultimaattinen tavoite, minkä mä haluan saavuttaa. Otti se sitten ihan mitä tahansa. Niin joku päivä, kun kaikki sitä epäilee ja kyseenalaistaa, niin joku päivä mä otan ja teen siitä sellaisen auton, että sillä voi ajaa pitkää matkaa. Sillä se kokoonpanolla, mikä siihen on tulossa, niin mä ajan sen rusan sellille, ja sitten mä otan ja laitan sen Dynalapon siihen. Okei. Okay. sulla alle, että siinä se nyt on. No Kattokaa Kakkosella siitä. alkava pitää olla se. Siis. Kakkosella alkava pitää olla. Joo. Joo. siinä on kyllä kovat tavoitteet, mutta tota... Tätä on niin todella hieno seurata tätä projektia ja sinä olet tehnyt peliliikkeitä sen suhteen, että se on niin selvästi menossa siihen suuntaan. Ja... Kyllä siihen suuntaan on <coughs> menossa. Mutta taaskaan ei ole kiire. Ei ole kiire. M mä en niin halua missään nimessä <coughs> tätä projektia tehdä niin kuin silleen, että mä siirryn välivaiheesta toiseen välivaiheeseen, koska Saksa on mun ensimmäinen projektiauto. Ja siinä muutamassa paikkaa huomaa sen, että suunnitelma on muuttunut matkan varrella niin mä haluan nyt tehdä niin kuin itselleni varmaksi sen, että se suunnitelma on kerralla niin ylilyöty, että ei tule niitä välivaiheen virheitä siihen. Niin tehdään sitten pitkän kaavan kautta se. Mulla ei ole kiirettä. Meillä on harrasteautoja millä ajella, ja mä saan niillä onneksi kiitollinen siitä ajella niin. niillä, niin mulla ei ole kiirettä se auton kanssa. Se on ihan sama, että viekö se kaksi vuotta vai viekö se kymmenen vuotta. Mutta lopputulema on se, että se on se yli, 2000 hevosen dynolappuja ja toimiva Joo. Joo, se on kyllä hieno, hieno niin huomata se, että ei ole kiirettä sen suhteen ja tehdään niin just toi, että tehdään tarpeeksi överisuunnitelma niin kerralla, että sitten ei tarvitse niin että ei tehdä niin sanottuja kompromisseja sitten sen mm, suhteen. Kyllä. Nyt mennään tälle ja vaihdetaan joskus se osa sitten tähän vaan. Nyt vedetään niin kerralla päätyy sitten. Joo, se mennä. on kerralla päätyyn projekti. Se on niin kuin kerralla kaikki uusiksi. Siinä on omat ongelmansa, kun se tekee silleen. Että mm. Jos joku ongelma tulee, kun kaikki on uutta, niin onhan se hankala selvittää. Joo. Mutta mä ennemmin teen sen niin päin kuin se, että mä teen samat asiat monta kertaa uudestaan. Pelkästään välivaiheen takia, kun Joo. mä voisin kerralla tehdä silloin, kun ne kuuluu ollakin. Ja tästäkin niin kuin puhuttiin just, että se, että jos toteutat välivaiheen ja välivaiheen, niin jos niin kuin miettii sitä rahallista käyttöä ja ajallista käyttöä sen rakentamiseen, niin ottahan se aika ja rahaa tehdä ne välivaiheet. Kyllä, se, että... kyllä, se näin on. Että ensin rakenna valulohko. Niin. Ja sen jälkeen ottaa ja huomaa, että no ihan tämä valulohko nyt enää riitä. Sen jälkeen rupeat hankkimaan se billettilohkon. Niin sä oot maksanut kaksinkertaisen hinnan siitä projektista. No nyt kerro, että tästä pillettilohkosta, niin haluatko vähän paljastaa, että minkälaisilla osilla tämä niin on tarkoitus toteuttaa? Tää. Siis voin mä siitä puhua. Eli siis mulla on se Excel-taulukko olemassa, niin mä oon sinne listannut. Eli mä haluan bulletilta 3,6 litrasen RP-moottori. Siihen tulee kalliesin kampiakseli. Sitten mä haluan siihen No siihen tulee ehdottomasti. Ja sitten kustomin tulee ja ne sitten hoitaa niin omaa kauttansa sinne. Elikkä mun nimi ei muista ihan huono. Mikä se nyt on tämä merkki? Siksi mulla on se lista, kun mä en Joo, ei No kuitenkin, kuitenkin. Niin he sitten niin tekee siihen moottorikokoon panon sopivat. Joo. Ja sitten mulla on niin tarkoitus peinreisingiltä Racingilta Australiasta niin lähettää heille mun kansi työstettäväksi. Että siellä he tekevät sitten kaikki niin kuin ylikoon, poraukset, kansipulteille ja tulee kustomin nokkaakselit heidän kautta ja kustominventtiilit ja venttiilijuuset. Että kaikki on niin kustomia, että sieltä tulee sitten niin kuin kerralla semmoinen paketti, että sitä ei tarvitse tehdä kahteen kertaan. Joo. Että taas on ne kaksi Bolton osaa toisiinsa. Kyllä, totta. Ei kun vaan laittaa kiinni valmiit osat. Kyllä, kyllä. <laughs> Mites tota vaihelaatikko, minkälainen? Mä haluan siihen sähköohjatun TH400. Minkälainen se on? Eli sähköohjattu TH400, sehän tulee siis näistä vanhoista GM-vaneista alun perin, mutta siinähän ei ole muuta kuin ulkonäköä ehkä vähän. Jälleen. Joo. Eli se on kolmivaihteinen turbiinilaatikko ja sitten on Venttiileillä, sähköventtiileillä ohjattu venttiilipöytä siihen. Eli mä en halua siihen autoon vaihekeppiä ollenkaan. Mä haluan siihen läppäohjauksella vaihteiston ja mm -hmm. mä haluan siihen se automaatin ihan se ajettavuuden takia, että sellainen laatikko on pikkusen käyttäjäystävällisempi, mitä sitten suora kytkentä laatikko jollakin nelilevisellä hiilikuitukytkimellä. Joo. Mä haluan siitä auton, millä mä voin lähteä Norjaan vaikka kalalle. Jos niin se on kyllä, ]kin. joo. <laughs> että se, se, ei, se ei tule olemaan kilpa-auto, se tulee olemaan katuauto. Joo. Joo, tota, miten kun se sanoi, että KKDltä tuli semmoinen kohtuullisen kokoinen ahdin, minkä, minkä kokoinen se on, muistat se yhtään? Joo, eli se on Karretin GTX 5533R, gen 2, ja siinä on niin kuin 98 millinen imusiipi ja sitten on 103 millinen pakosiipi. Ja olikohan nyt 1.24 AR pakopesä siinä. Joo. Eli on niin kookas ahdin. On siis ihan kiihytyskäytössä näkee paljon niitä. No se on niin kuin äkkiseltään miettii, niin sehän on tuommoisen niin vankkelmoottorin kokoinen se ahdi. Se on aika lailla. Voi jää on niin. tallilla verta. Siellähän Voi. se on hyllyssä ja siellä on yksi levällä. Niin, katsotaan joo, koska se nyt kuulostaa äkkiseltään se koko siltä, että sehän on se pakopesä ainakin, niin sehän on järkyttävän kokona. Se on järkyttävän kokoinen. Sehän painaakin jotain 40 kiloa huiteella se ahni. Joo, O, pitääkö semmoista miten rajusti tukea niin kuin, vai kannatella yleensä? Kyllähän sille joutuu niin tuet tekemään, mutta nekin sitten joutuu miettimään pakosarjan lämpölaajan ja sen, ynnä muuta, että ne täytyy sitten katsoa, kun KKD Kalle pakosarjaa siihen tekee, että miten ne sitten tukee sinne. Niin kyllä joo, että, joo ja Kallehan taitaa olla muutenkin niin kuin, vähän tätä kiihytyspuolta jo miettinyt ja puhastellut sen on, kanssa, on, että on. se on ihan hyvä. Ja, ö, miten paljon yleensä niin tämmöisen projektiin, säkin sanoit, että speksaat siis niitä osia paljon, Kuinka paljon sulle on tullut jo niin kontakteja tuttuja jo pelkästään niin näiden osien miettimisen niin kautta? On niitä tullut, että varsinkin just niin KKDn puolelta, niin siellä on se niin kuin on mun paras linkki. se, se on niin kuin se mun paikka, että mistä mä kysyn, jos jotain apua tarvitaan. ja sitä kauttahan mä niin pääsääntöisesti pyrin kaikki, mitä mä ikinä saan, niin ottamaan. Tämä palvelu, on hmm. sitä luokkaa. Hinnoittelu on järkevä. Joo. Ja sitten kun se on se asiakaspalvelu, niin se kun on niin hyvä kuin se on kodelle, niin mä haluan kaiken ottaa sieltä, mitä mä saan, ja tukea sitä suomalaista yrittäjää. Että jos mä saan jonkun polttoaineen paineen säätimme 20 halvemmalla tilattua jostain Saksasta tai Briteistä, niin yksi hailee. <Harrison> <sarimiento> niin, ei, ei ole. Ja sitten on juuri, just, niin arvostan suuresti, tota, että sitten kun on löydetty itselle sellainen mieleinen, paikka, mistä saa ja sitten mikä auttaa sinunkin siinä projektissa, niin totta kai sitä haluaa, niin sitä tukea sitten mm, sillä. Että. Kyllä. Ja väkisin, kun miettii noinkin isoa projektia, jo kun jos joku ei nyt niin käsitä, että tuommoisen 2000 hevosvoiman auton rakentaminen, niin se ei ole ihan yksi, yksinkertainen asia, niin sehän vaatii niin kuin väkisin kontakteja, että sulla ei, ei varmaan ole koskaan ollut mielessä, että sun pitäisi niin kuin yksin tehdä tämä nyt ei, ei, ei siis. Mä en yritäkään sitä yksin tehdä. Niin. Mä en ole kaikki tietävä. Eli kaikki apu, mitä mä voin siihen saa, niin todellakin otan vastaan. Ja yritän niin kun etsiä koko ajan lisää tietoa ja hankkia tietotaitoa. Että voidaan sanoa, että paljon mä tiedän, mutta mitähän mä en osaa. Itsellä <totit -tiedon> <totit -tiedon> ja niin, ja on ainakin huomannut sen, että mitä enemmän niin kun oppii ja kyselee ja saa tietoa muilta, niin sitä enemmän tajuaa, ettei tiedä itse mistään mitään. Kyllä. Kyllä. Se on muuten siinä mielessä hyvää, mutta ärsyttävää piirre. Mutta siinä sitten myös jossain kohtaa, niin ainakin mulla itsellä, niin huomaa, että mä oon miettinyt sen saman asian samalla tavalla kuin mitä sitten muut sanoo, niin siitä tulee sitten jo vähän sellaista itsevarmuutta, että Joo. ehkä mä sittenkin jotain tiedän ja ehkä mä sittenkin jotain jo, jo niin kuin osaan. Niin se sitten, kun se menee tarpeeksi pitkälle se peksaaminen, niin sä rupeat miettimään asioita niin kuin oikealla tavalla. Niin sitten sä huomaat jostain, että kun puhutaan vaikka jostakin nokka-akseliteoriasta, ja ynnä muuta, niin sä oot jo miettinyt sen asian samalla tavalla, mitä se on selitetty. Joo, se varmaan vahvistaa just sitä, että tämä ymmärtää ja itse on niinku se, niinku täsmä se Kyllä, kyllä. Niin siinä kohtaa niinku se huomaa, että ehkä se voi joskus niinku jopa onnistua, kun siihen vaan tarpeeksi panostaa että onhan niinku 2000 hevosta niinku suorakutosesta, niin onhan se ihan järeetön. On, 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 ei että sitä pääse siinä, niinkään. Niin, siis onhan se, siis, mä en sano, että se onnistuu kerralla mutta mm. se kone ei mene sinne auto ennen kuin siinä on se yli 2000. Joo. Että niin pitkään se yritetään, kunnes se on niinku saavutettu. Jotain voidaan ja todennäköisesti joudutaankin muuttaa. Joku menee pieleen ihan varmasti, mutta ei anneta se häiritä. Kun tavoite Joo. on, niin siihen mennään. Niin kyllä, niin. olkiluotoakin rakentaessa, kun tehtiin tarpeeksi isoa, niin joskus voi vähän viivästyä, menee jotain kyllä. pieleen, mutta ei se ole ihan hienoa, että se on hyväksytty etukäteen, että jotain voi tapahtua ja olla niin kuin sille, että, että muutetaan sitten jos tarvitsee. että ei tarvitse hakata päätä seinään niin loputtomiin ja varsinkin ei. se, että otetaan sitä tietoa vastaan muilta ja kyllä. kysellään ja mietitään niitä asioita, miten niitä pitäisi tehdä ja kyllä minä niin luotan siihen ja ootan mielenkiinnolla ja haluan nähdä sen ja tuota, sitä päivää odotellessa, kun rusalle kurvaa. Pääset sitten kyytiin. No sinne on kyllä lähettävä. Pitää tuota, Töihin, jos on töissä vielä silloin, niin tuota, tiedoksi vaan, että olipa se päivä mikä tahansa, niin minun pitää sitten mennä. Kyllä. Hei, olisiko sulla itsellä mielessä, mitä, mistä se haluaisit puhua, tai jäikö jotain sanomatta näistä projekteista, tai jotain, onko, onko mielen päällä mitään? No ei oikeastaan ihan hirveitä, että aloitteleville rakentajille semmoinen, että ottakaa oikeasti rauhassa niiden projektien kanssa, ettikää ja katelkaa, että ne eBayn osat ei ole ainoat, mitä maailmassa on. Se ottaa aikansa ja se vaatii oman kärsivällisyytensä, mutta sitä osaa ja vaihtoehtoja löytyy enemmän kuin osaisi uskoakaan. Joo, ja just tämä, että käyttää aikaa siihen etsimiseen. Kyllä. Et se, että just tämäkin, ne kestää pitkään ne projektit, niin se ei niinku johu siitä, että ei tehtäisi mitään, vaan siitä, että mietitään. Kyllä. Ei, ei siis se, mitä Skylinein kanssa on mennyt nyt, niin mä oon ollut nelinkertaisen määrän täällä kotona tietokoneella miettimässä asioita, mitä tallilla on oikeasti niin kuin fyysisesti tekemässä mutta harrastaminen ei ole missään kohtaa vähentynyt. Se vaan tapahtuu tällä hetkellä eri tavalla. Joo. Joo, tiedän kanssa itse paljon sellaisia tyyppejä, itse kuulun siihen tietyllä tavalla siihen porukkaan, joka miettii niitä asioita. välillä kyllä monet ehkä tietää, syylistyn siihen, että nyt vittu tehdään tämä homma näin ja sitten me ei niin kuin tee sen, mutta välillä joutuu palaamaan, että otetaan se nyt uudestaan. Mm. Mutta joo, joskus sitten joku asia on tietysti eri asia, että sen, nyt kun sen tekee, vaan tekee näin, niin se välttää, mutta tämä on nyt vähän eri, mm. <laughs> eri kuvia jo suhteen. Joo, ei ihan se niin kun, on niin kuin monta asiaa, että ne pitäisi vielä muuttaa, mutta kun ne toimii siellä tällä hetkellä ja on niin kuin enemmän mielenkiinto tuolla Skylinein puolella, niin mä en todellakaan halua pakottaa itse niistä säksää tekemään, koska sitten se vie mielenkiinnon siitä mm. koko harrastamisesta, että ei pidä tehdä väkisellä tai jää vähän paskama kuin suuhun siitä hommasta. Nyt on pakko kysyä, miten no SX on niin auto. Kyllä. Kumpi sulle on niin kuin tärkeämpää, rakentaminen vai ajaminen? Kyllä mä sanoisin, että se on mulle peräti se rakentaminen. Että Kyllähän siitä se omaan fiiliksensä ja sormien tärinät ja muut vastaavat, saatko sieltä autosta sitten nouset. On se mukavaa ja en mä sitä kiellä. Mutta mä kuitenkin tykkään niin paljon siitä rakentamisesta ja tekemisestä varsinkin siitä miettimisen osuudesta, että ehkä se on jopa se rakentaminen ja speksaaminen mulle tärkeämpää kuin se ajaminen. Joo. Joo. Niin, voisi kuvitellakin, koska monen otteeseen olet sanonut, että sulla ei ole kiire, niin se on. Niin kuin Joo, ei ole kiire. Joo. Että mä kerkeen sillä ajaa sitten, kun se on valmis. Joo. Öö, niin, sitten vielä sanoit siitä, että on muitakin harrasteautoja, niin tota, mitä kaikkea teiltä muuten niin perheestä löytyy? Minkälaisia harrastevehkeitä siellä on? No, eli meillähän niin nyt on tallilla on se ja säksä. Sitten isällä on se jenkkispekki, Markkinelonen, ja nyt sillä on projektin alla se JDM, markkinelonen Supra, mistä se on ratin kääntänyt sitten vasemmalle puolelle ja strokerikoneet ja läpikäyty auto ja semmoinen niin iso projekti. Ja sittenhän sillä on vielä se E30 Avo löytyy ja sitten on vielä se Markki Vitoinen Supra, tällä hetkellä isän kesäkäyttisiä. ja sittenhän on, no Lassella on sitten 3.2 ketaria sitten on Markki Nelonen Eurospekki Supra ja no Tomihan nyt menee vähän niin kuin perheestä, niin hänellähän on sitten se Rocketpony levenetty RX-7 siellä ja sittenhän on niin kuin kaveripiirihan on valtava. Että... Niin sieltä löytyy sitten vielä sieltä satoja lö... autoja Sieltä varmaan. löytyy satoja autoja lisää. Että... Joo. No miten tota, tuleva vuosi tai nyt menneellä oleva vuosi 22 Onko tälle vuodelle niin kuin, autoharrastamisen suhteen mitta tavoitteita vai? No, mulla on sellainen tavoite, että mä haluaisin päästä, toivottavasti pääsen, jonkun niin kuin, sisänäyttelyn käymään kavereiden kanssa ja viemään Saksan esille. Ja sitten mulla on niin kuin, tavoite, että tälle vuotta niin Skylineissa olisi pohja hangattu viimeisen päälle, tukivarret olisi hangattu viimeisen päälle, joitakin osia olisi ruvettu jo hankkimaan siihen ja konehuone olisi viimeistelty. Ja, että kyllä mulla niin kuin on tavoitteita, että se auto etenisi tänä vuonna tiettyyn pisteeseen asti. Ja sitten on, kyllä mä niin kuin kova ajatus olisi, että Saksalla käytäisiin kokeilemaan radalla, että meneekö se poikittaa vai meneekö se seinään. No okay. niin, se olisi niin se tämän vuoden kovin tavoite. <coughs> Joo. Poikittain se varmaan menee kyllä. <coughs> no niin, se on ainakin halunnut tähän asti mennä. <coughs> niin, mitä mä oon katsonut niitä videoita, niin vähemmän sä oot sillä kyllä ajanut suoraan. Siis joo, no... Siis... Ainakin ympyrä se tahtoo pyöriä monesti. Tiedä, onko se joku vika vai? Joo, se, en mä tiedä, se kytki on hankala oh, <laughs> joo, siis, on sillä kohta 300 kilometriä ajanut niin takarenkaan toi, niinku siitä. Joo. siitä. se huomaa, että se on leikkikalu. Niin, kyllä, joo. Mut siihenhän se on vissiin tehtykin. Siihen se on tehty. Oikein, Siihen se on, niinku oikeassa käytössä. Joo, siis se auto, niinku, se kun lähtee tallista, niin se ei saa muuta kuin leipää. Joo. Silloin se on käytössä. Jos se jaksaa sieltä ottaa ja sillä haluttaa käydä ajamassa, niin sitten sille niin kuin oikeasti se saa räkkiä. Oikein. se vähän surullista, jos tehdään tuommoinen kombinaatio ja sitten se viiää vaan trailerilla, eikä edes välttämättä käynnistetä. Ei se ole sellainen auto. Joo. Ei, ei. ei. Että kyllä mä niinku kesällä niin mä käyn aina sillä muutamia kertoja ajamassa. Että käyn torilta pehmikset hakemassa. Ja Joo siinä saattaa sitten joutua vähän leikkiin ja suttailemaan siinä samalla. Mutta niin, jos liukasta sattuu. Niin, niin jos sattuu liukasta olemaan. <lipäät> Hyvä. Hyvältä kuulostaa. Hei, tosi mukava oli tehdä tämä ja tässä vähän ihmiset tarinaa, ketkä... Joh, ehkä suurin ajatus tässä oli, minkä takia me alun perin jo ennen kuin... Meitä ei yhtään jaksoa. Mä olin jo miettinyt, että haluaisin jutella sun kanssa sen takia, että pääpointtina on ehkä se, että mikä mielikuva ihmisistä sulla, susta on, ja sitten, että siihen voit itse kertoa ja tuo niin itse, että mikä se oikeasti se henkilö on. Mm. Ja tota, suuret kiitokset tästä. Kiitos. On ollut mukava tehdä tämä jakso ja tota, lähdetään tästä sitten tutkimaan vähän, mitä kaikkea sillä tallilla on. Ja. Eiköhän lähdetään. Joo, hyvä. Kiitoksia. Kiitokset.